jokaista aina saa. No joo. Etkä mene siihen mun linnulle nyt. Hyvä tuo otusvesi tää kuollut, kun se säikä. Mikä otus sitten onko? Nyt se on kuollut. Opossi. Aha, mä sain tonkin nyt tuossa sitten samalla ton Master Hunter. Kill opossum playing boss. No niin just, se oli varmaan sitten, että pitää tappaa kuollutta esittävä opossum. No niin, se oli ihan hyvä, että sai tonkin tosta sitten samalla. Okei, sitten taas näitä.